No niin, tervetuloa tähän meidän kolmen liveen ja tänään me keskustellaan virtuaalimatkasta. Täällä on mulla ystäviä mukana ja voinkin aloittaa siitä, että jos esittelette itsen, että mä oon siis Amma Ventelä, mutta sen ehkä voi arvata siitä, että me ollaan livenä siellä Amma Ventelä-sivulla. Toki tämä tallenne jaetaan sitten myöhemmin varmaan teidän sivulle ja YouTubeenkin, mutta aloittaako vaikka Päivi? No hei kaikille, jotka ette vielä mua tunne, niin mä oon siis Päivi Kaskimäki ja meillähän on siis virtuaalimatka Egyptiin tässä nyt meidän kolmen kesken toteutumassa. Ja sitä me halutaan tässä esitellä. Ja mä itse oon näkijä ja maija-astrologia ja vuodesta 2000-luvun ihan alusta seurannut maija-kalenteri Tzolk'inia, joka nivoo kyllä ajan luonteen myös meille nykyihmisille tosi vahvasti, mutta joka myös toimii sellaisena muistin herättäjänä ja sehän on vienyt mut sellaiselle matkalle tämän mysteereihin, että ihan huikea, että pääsen jakamaan sitten sen tietoni ja muistini Amman ja veli Marttinin kanssa tällä meidän huikealla Egyptin matkalla, jossa me ollaan 300 fyysisesti paikalla. Meitä on 21 ihmistä siellä yhdessä siellä Egyptissä, mutta sitten meillä on tämä upea virtuaalimatkaryhmä, joka varmasti kokee ihan samoja asioita kuin mitä me siellä. Ja niitä me sitten jaetaan teille virtuaalimatkalaisille. Ole hyvä, veli. No niin, tervehdys ja tervetuloa tähän sessioon munkin puolesta. Monet tuntee mut, mutta jos on semmoisia, jotka ei tunne, niin mä olen pitkän linjan tällainen hörhöilijä, eli mä olen aloittanut luennoimaan ja pitämään kursseja jo tuolla 90-luvun puolelta, ja mun linkki näihin tämmöisiin mystisiin asioihin on lähtenyt noista Englannin peltokuviosta ja sitä kautta niin kuin geometria on mulle läheistä sitäkin kautta. Ja pidän paljon esitelmiä sitten peltokuvioiden jälkeen on sitten paneutunut muun muassa mytologioihin, myyttisiin tarinoihin ja kristustietoisuuteen ja sen semmoisiin ja myyttiset tarinat tietysti nyt liittyy siihen, minkä takia mä olen tällä Egyptin matkalla mukana tätä puuhaamassa, koska mä sitten tunnen myöskin Egyptin mytologiaa ja historiaa jonkin verran, siis vähän toisestakin näkökulmasta kuin mitä nyt niin kuin perusegyptologit ja tämmöiset maallikkotieteilijät, että siellä on vähän sitä esoteerista puolta sitten myöskin mukana. Ja tosi, tosi mahtavaa olla näiden kahden leidin kanssa tässä tiimissä ja koen, että tässä on lähtenyt monenlaisia, tietyllä tavalla me ollaan jo matkalla, että tässä on niin monenlaisia nosteita ja semmoisia, ja ei ole mitenkään tavatontakaan, että kun on tämmöinen merkittävä voimakas matka tulossa, että se rupeaa aika reippaasti etukäteen jo sitten jonkinlaista vipinää aiheuttamaan. Ja katsotaan, mitä me tänään sitten keskustellaan, eli tästä virtuaalimatkasta kyllä, mutta varmaan muutakin tässä tulee mielenkiintoista sivuttua. Joo, mulle tuli mieleen, että toki täällä varmasti voi olla veli Marttinen ja Päivin seuraaja, jolla ei ole mitään aavistustakaan, että kuka tämmöinen Amma on, eikä koskaan kuullutkaan. Eli varmaan on syytä kuitenkin vähän esitellä myös minun itseäni. Eli olen tämmöinen esoteerinen näkijä ja koen olevani erityisesti tämmöisten enkelitaajuuksien kanava ja enkeliopastitteliä olen käyttänyt ja opiskellutkin erilaisia energiahoitomenetelmiä ja henkisiä asioita nyt tässä semmoiset viimeisen 6 vuotta, mutta on tosi semmoinen vasta herännyt näiden konkareihin verrattuna, että mun elämä jakaantuu tasan kahtia sillä, että mä oon tehnyt pitkän tiedeuran ja oon vesitutkija taustaltani ja sitten hyvin dramaattisesti tein tämmöisen täyskäännöksen ja siirryin näihin
velin sanoin vähän näihin hörhöhommiin sitten ihan täyspäiväisesti, että ja hörhö on tässä hyvin rakastava sana, mä tiedän, että ei Päivi niin siitä tykkää, mutta se on niin kuin hyvin, hyvin tämmöinen niin kuin hörhö sano ihaninta, mitä voi olla. Ja todella, todella se, niin kuin nöyränä ja tiedostaen sen, että on monessa asiassa tosi aloittelija näihin konkareihin verrattuna, mutta sitten myös tiedostan oman roolini tässä, että mulle erityisesti tämmöiset maan energiat ja voimat ja kosmiset yhteydet on hyvin vahvasti avautuneet ja koen, että muistan asioita ja niistä voi olla eri mieltä ja voi olla uskomatta, mutta jaan vain sen, minkä itse muistan ja itse koen todeksi. Hyvin kyllä erikoisia asioita täytyy sanoa, että kyllä innolla odotan tätä yhteistä matkaa. Mitäs ajatuksia teillä on siitä, että minkä takia tähän hetkeen meille avataan näitä muinaisia mysteerejä ja miksi Egypti ja Atlantis ja itselleni on noussut se Polarian aikakausi, mutta että mitä mieltä te olette, että miksi ne on tärkeitä, miksi nyt on se hetki mennä Egyptiin? Saanko aloittaa? Saat aloittaa. Koska mä haluaisin ihan ensin, tuohon tuli semmoinen vahva tarve lisätä, että kun sä mainitsit, että mä en tykkää, että puhutaan hörhöilystä, niin mun piti niin kuin kuitata siihen, että siis rakkaudellisella tavalla hörhöily, sehän on ihana sana, mutta jotenkin on tullut vahva tarve, niin kuin, että kanna tietoisuuden valoasi ylpeydellä ja ylväydellä vähättelemättä tai käyttämättä siitä niin kuin sellaisia nimityksiä, jotka vois toisille asiasta tietämättömille ehkä tuoda sellaisen alentavan tai jotenkin vähän vähättelevän energia, niin siitä se tulee tämä lausahdus, että, tai joo, tämä ajatus, mihin Amma viittasi. Mutta niin, ihan sitten kun lähtökohtaisesti on ihan täynnä ylpeyttä ja voimaa siitä, että se on nimenomaan se salainen voima, niin sitten sitä voi käyttää. Mutta oliko sulla tähän ajankohtaan, oliko sulla kysymykseen vastausta? On mulla tähänkin vastaus. Veli. Tai ajatus, jos mä nyt saman tien tästä sitten jatkan, niin tosi vahvasti tätä Egyptin matkaa mulle ruvettiin tuomaan jo reilu vuosi sitten. Ja useammat ihmiset kävi sanomassa, että Päivi, sun pitäisi tehdä matka Egyptiin. Ja sitä tuli niin eri paikoista. Ja sitten kun vuosi sitten Oulussa Veli Martin messuille tuli, että Päivi, meidän kyllä pitäisi nyt lähteä Egyptiin. Mä sanoin, no niin, kun sinäkin sanot, niin nyt kyllä lähdetään. Ja siitähän me alettiin sitä fyysistä matkaa tekemään. Ja nyt tämä virtuaalimatka on jotenkin syntynyt sinne rinnalla huikealla tavalla, että tällä on tosi vahva merkitys. Mutta mun täytyy sanoa, että mä oon vienyt ryhmiä ympäri ämpärin maailmaa, siis Meksikoon, Guatemala, Honduras, Maijamaailmat, Havaijille, pari saarta koluttiin Havain saarista, Uuteen Seelantiin, pohjoinen saari, mentiin päästä päähän, Peruun. Perussa tehtiin melkoinen kiertomatka, Machu Picchu ja Titicacajärvet ja Nazca-linjat. Valtavan niin kuin semmoinen huikea turne sielläkin. Ja jostain syystä mulla on ollut pohjana semmoinen kurssisarja kuin Thoth ja 12 kristallipyramidia. Ja me se kurssisarja tehtiin Riitta-Maria Kofäänin kanssa, joka on velillekin yhteinen kollega näistä meidän aikaisemmista konferenssiprojekteista. Niin sen jälkeen mä huomasin, että mä sitten tein ihan fyysisiä matkoja niihin 12 pyramidiin ympäri planeettaa. Ja tietysti Egyptin pyramidi on ollut se, oli sitten se Thothin niin kuin se tärkein pyramidi. Ja jostain syystä mulla ei koskaan ollut tarvetta eikä haluan. Ei ole tullut sellaista kipinää, että nyt Egyptiin. Olisi luullut, että olisi mennyt sinne ensimmäisenä, mutta sitä ei ole tullut. Ja se tuli vasta nyt, vasta tämän, kuten kerroin, tuon vuoden suostuttelun. Mutta siinä selvästi haettiin, että synkronismia aika on oikea. Ja nyt mä oon itsekin ymmärtänyt, että nyt on oikea aika mennä sinne. Ja se ei suinkaan ole sitä, että me mentäisiin viemään sinne, tai että me mentäisiin niin kuin jotenkin
kokemaan temppeleitä ja pyramideja vaan, ja saamaan sieltä jotakin, vaan me ollaan myös ennen kaikkea selvästi viemässä sinne jotakin. Et matkaryhmä on selvästi koostunut ja virtuaalimatkaryhmä koostuu, että siellä on huikeat energiat mukana ja me selvästi yhdessä viedään sinne jotain, joka on nyt ajankohtaista ja synkronismi planeetan asento suhteessa maailmankaikkeuteen, galaktisiin, taivaallisiin, taivaankappaleisiin, planeetan syklit. Se kaikki jotenkin synkronoituu, että nyt on aika, nyt on mahdollista. Nyt juuri kuuluu mennä. Että valtavan vahvassa ohjauksessa. Juuri nyt. Entäs veli Martti? Joo, mähän olen vetänyt matkoja pääasiassa tuonne Brittein saarille tähän mennessä. Mutta tuolta 2010 olin yhtenä niin kuin tiimin jäsenenä vetämässä Egyptin matkaa, ja sitä ennen olin tämmöisellä enempi turistimatkalla 2007 Egyptissä. Ja kyllä aika on nyt, ja mulle niin kuin tavallaan se on tuntunut, että se aika on ollut aikaisemminkin, mutta ei ole niin kuin vaan lähtenyt sitten se toteutumaan, että tuli mieleen tuosta Tootista, että Kauno Mannonen, joka on leikkinyt paljon näillä sanoilla, niin sehän sanoi, että nyt on Toot uusi, eli Toot tulee uudestaan, eli totuus. Ja sitten siellä on, että, ja nyt myöskin sitten on tämä Raan kaste, eli Raa kastaa, rakastaa. Nämä on sillä tavalla, että ne on semmoisia hauskoja leikkejä näillä sanoilla, mutta niissä saattaa olla jotain niin kuin siementä siihen, että meillä niin kuin suomen kielessä on yhteyksiä näihin muinaisiin kieliin, ja mun mielestä ehdottomasti on. Se on yksi asia, mihin mä oon perehtynyt, nämä muinaiset kielet ja niiden yhteys suomen kieleen. Mutta miksi mulle niin kuin on ollut tärkeä tämä Egyptiin lähteminen, niin mä oon nähnyt tässä matkan varrella viime vuosina aika usein unia, että meidän egyptiäinen on ollut voimallisia, ja niihin liittyy usein jotain muita ihmisiä. Eli riippumatta siitä, miten ihmiset suhtautuu inkarnaatioihin ja edellisiin elämiin ja miten niitä tulkitaan, niin Egypti on sellainen, jossa kaikista maailman paikoista ehkä se, missä eniten ihmisillä aktivoituu näitä tämmöisiä muistoja, mistä Amma tuossa alussa puhui. Että joku juttu siinä on, ja mä koen, että monet niistä ihmisistä, jotka ainakin mun elämässä on ollut tärkeitä kohdata, niin meillä on jotakin linkkiä sitten toisiimme sieltä Egyptin kautta. Ja sitten jos on Egyptin kautta, niin se on monesti sitten myöskin semmoinen väliporras vähän sitten niin kuin Atlantikselle. Ja toisaalta sitten mahdollisesti myöskin Jeesuksen aikoihin. Ja sitten kun puhutaan näistä aikakausista, niin Egyptin aikakausi on tavallaan edeltää kuitenkin sitä Jeesuksen aikaa. Et Jeesuksen aikahan on sitten sitä, kun oli jo Rooman imperiumi niin kuin pääasiassa valloillaan. Mut joo, sitten tosiaan Päivi mainitsi noista messuista, että vajaa vuosi sitten tosiaan oli Tampereella nämä ilonvalkeat messut, ja siellä tuli sitten useamman ihmisen kanssa niin kuin puheeksi tämä Egypti. Ja sitten mulla niin kuin jotenkin tuli semmoinen tunne, että hei, nyt tämä on jotenkin sellainen ajankohtainen aihe, että tämä nousee esille, tämä Egypti, ja ihmiset on kiinnostuneita siitä. Ja sitten kun me tavattiin Päivin kanssa, niin sitten huomattiin, että ahaa, molemmilla on vähän intressejä tai tuntumaa siihen. Ei se heti nyt siinä niin kuin ollut, että joo, että lähdetäänpäs toteuttamaan, mutta se kypsyi sitten siinä viime kevään aikana tämä idea, että tämmöisiä ajatuksia noin lyhyesti äkkiseltään. Joo, no mä ehkä itse ajattelen myös niin, että se, että miksi Egypti ja Atlantis ja nämä kaikki muutkin muinaiset aikakaudet on meille tällä hetkellä
ajankohtaisia on se, että nyt ollaan niin kuin Päivi esimerkiksi väkevässä vuosi 2024 videossa mainitsi, niin nyt ollaan kuitenkin tulossa johonkin tosi uuteen ja me ollaan luomassa uutta ja me ollaan niitä, jotka luo sen, ja mä ajattelen niin, että nämä muinaiset aikakaudet ja niiden muistaminen ja niiden avautuminen liittyy siihen, että me saadaan sieltä aarteita ja työkaluja siihen luomistyöhön, että siellä on paljon asiaa, mikä on unohtunut, ja koen myöskin, että me yksilötasolla ja ehkä kansakuntina ja ihmiskuntana ja myöskin maasieluna niin, tai maan sielu niin tekee tämmöistä loppusiivousta, tai en mä tiedä, onko se loppusiivous, mutta välisiivousta, jossa tavallaan nostetaan esiin niitä aarteita, jotka on sinne kadonneet ja jotka me ollaan unohdettu, ja tuodaan se uusi valo ja voima niihin, nostetaan niitä esiin, ja me saadaan ne sieltä sitten käyttöömme siihen luomisprosessiin. Että se, sillä lailla ajattelen, että se Egypti on osa sitä, ja mahdollisesti myöskin itse ajattelen, että siihen Egyptiin liittyy paljon tämmöisiä ehkä niin kuin vanhoja energioita, ja kun Päivi mainitsi sen, että me varmaan niin kuin mennään viemäänkin sinne jotain, ja ajattelen, että me nimenomaan mennään sinne ja meille näytetään siellä joitakin juttuja, mitä ihmiset on ehkä sinne sitten tuonut jotain hankalia energioita, ja voidaan niihin myös sitten esoteerisellä tasolla, energiatasolla paneutua ja mahdollisesti sitten tuoda sinne ehkä jotain kosmisia energioita tai mitä se tilanne vaatiikin, mutta että aika isoistakin tämmöistä globaaleista asioista voi olla kysymys ja tärkeistä asioista. Se, mitä mun pitikin tuossa sanoa tästä viemisestä ja tuomisesta, niin voisi ajatella niin, että mä en niinku keskittyisi tavallaan siihen, että me viedään sinne tai haetaan tai tuodaan, vaan me mennään sinne olemaan ja mennään niinku kokemaan ja tekemään se, mikä virtaa, mikä tuntuu oikealta, mistä voi olla etukäteen jonkinlainen ajatus, mutta mä luulen, että se tulee yllättämään meidät kaikki, mitä siellä tapahtuu. Siellä on semmoisia asioita, mihin niin hyvässä kuin pahassa, eli voi olla, että jotkut odotukset ei toteudu ensinkään, mutta sitten, että sieltä nousee jotain täysin yllättävää. Mä uskon, että sitten ollaan niin kuin vielä lähempänä, sanotaan viimeisen viikon aikana ennen matkaa, niin mulla tulee myöskin sitten unissa jotain vinkkiä siihen, ja toisaalta mulla myöskin ne unet toimii sillä tavalla, että mä voin pyytää unissa, että mitä tarvitsisi, minkälaista pohjustusta tarvitsee olla matkalle lähtiessä, ja sitä varmaan tässä tuun myöskin tekemään, mutta se on mun mielestä tässä ajassa yleensäkin, että me opetellaan olemaan läsnä kaikessa, mitä tapahtuu, ja olemaan sillä tavalla läsnä, että menemättä pelkoon, menemättä niin kuin sinne muihin tämmöisiin koukkuihin, mitä tuolta maailmasta tulee, vaan enempi niin kuin todellakin sisällä sydämessä kuulostella, että mikä sytyttää, mikä virtaa, mikä nostaa sitä synergiaa ja synkronistisuutta ja flowta, ja sitten niin kuin antautua sille. Ja silloin, kun semmoista tapahtuu, ja mä koin sitä silloin 2010 Egyptin matkalla, niin mulla se oli viikon matka, ja kahtena viimeisenä päivänä. Et suurin osa ajasta mä olin tosi tukossa, ja silleen oli hirveästi odotuksia ja toiveita, ja vaikeeta olla, mutta kahtena viimeisenä päivänä sitten lähti, ja sitten niin kuin se oli aivan uskomatonta, kun joku juttu laukasi sen tietyn jännityksen, ja asiat lähti niin kuin virtaamaan. Ja joo, semmoistahan on... me kaikki tavoitellaan, sitä semmoista flow-tunnetta. Kyllä, tässä se on nyt hyvä mahdollisuus sille, että asiat avautuu meille mahdollisesti jo hiukan myös etukäteen sen takia, että tämä matka energeettisestihan meillä alkaa jo ennen sitä fyysistä matkaa, eli se, sekä se virtuaalimatka, että sitten niille, jotka fyysisen matkan tekijät haluaa tulla mukaan siihen
myöskin siihen virtuaalimatkan tekoon, sehän ei tietenkään ole pakollista, mutta saa tulla, niin mehän avataan se energeettinen tila jo etukäteen, me avataan se 21.1. ja siinä tavallaan jo sitten avaudutaan ja antaudutaan just sillä lailla, niin kuin veli sanoit, että hei, että näyttäkää meille, että mistä tässä on kysymys, ja sitten niinpä ajattelen, että jo siinä hetkessä tavallaan, jolle, ja koen kyllä myöskin, että saman tien oikeastaan kun vuosi vaihtui, ja etenkin tällä viikolla, niin tämä Egypti-energia ihan sillä vyöryy, myrskyn aaltojakso varmaan toisen, kuin itse olen myrsky, niin mulle niin kuin purskahti tällaiset Egypti-energiat, mutta että se, että me avataan se energeettinen tila siinä virtuaalimatkassa, ja sitten jo ollaan läsnä ja kuulolla sille, mitä tulee. Joo, ehkä tässä kohti voi sanoakin noin faktat tästä virtuaalimatkasta, että ensimmäinen tapaaminen on 21.1. ja viimeinen tapaaminen on sitten 21. helmikuuta. Ja tämä fyysinen matka on siellä 6.–16. helmikuuta siellä keskellä, mutta että koko aika virtuaalimatkalaiset saa siis kuukauden ajan materiaa, Zoom-tapaamisia, yhdistetty salattu Facebook-ryhmä vaan tälle virtuaalimatkaryhmälle, josta Amma pitää siitä huolta, Kajabi-alustan, ja hinta on 333 euroa, jonka voi maksaa myös kahdessa erässä, että et Ammalla on sitten siellä sivustollaan se tieto siitä. Niin nämä olisivat niin tämmöinen faktaruutu. Joo, kiitos Päivi tästä napakasta faktaruudusta, että vielä voin lisätä siihen sen, että siihen virtuaalimatkaan, siihen sisältyy nyt vähintään yksi zoomi ennen ja jälkeen ja sitten noin viisi, vähintään viisi zoomia sieltä matkalta, mutta sitten varmasti spontaaneja päivityksiä nyt vähintäänkin ja kuvia ja videoita ja muita, niin tietenkin sitten ja tunnelmien jakamista on sitten näiden zoomien lisäksi, että pidämme virtuaalimatkalaiset koko ajan tasalla, ja tällä hetkellä siellä, jos menee sen sivulle ja katsoo sitä, niin siellä aika lailla näkyy se tavallaan se fyysisen matkan kulku, mutta juuri siitä syystä, mitä veli tuossa sanoi, niin tällä hetkellähän me tiedetään se, ja sitten kun me mennään, ja siellä lukee sitten, että päivän kokemusten jakaminen Zoomissa ja päivän Annista kertominen, niin eihän me etukäteen tietenkään pystytä sitä sanottamaan, että mitä me siellä sitten milloinkin koetaan, että se on nimenomaan sitten se sisältö siinä. Ja tässä mä just näkisin, että se tulee olemaan tosi huikea, että mitä kaikkea, kun meillä on kaikilla niin valtava määrä osaamista ja tietoa ja olemme kanavia ja sitten varmaan meditatiivisestikin työskennellään siinä, niin mä voin vaan kuvitella, minkälainen on virtuaalimatkalaisten anti, kun niitä sitten jaetaan niissä yhteisissä Zoomeissa. Et mä näkisin, että se on jopa tämmöinen moderni mysteerikoulu, jonka tämä virtuaalimatka tarjoaa ihmisille, ja semmoisia oivalluksia, työkaluja ja myös energeettisesti hyvinkin poikkeuksellisia kokemuksia voi tulla. Et se on semmoinen niin kuin kasvuryhmä, joka ei varmastikaan jää vaan pelkästään siihen virtuaalimatkaan, vaan jatkaa sitten olemista myös tuon varsinaisen fyysisen matkan ja virtuaalimatkan helmikuun päättymisen jälkeen. Joo, mä voin sanoa muuten esimerkkinä tästä, että mullahan oli, mä pidin semmoisen luostolla semmoisen 11-11 retriitin, ja siellä oli 66 virtuaalimatkalaista. 11 oli paikan päällä ja 66 virtuaalimatkalaista, ja se ryhmä nimenomaan on toiminut sitten, koska se on niin kuin sieltä on noussut ihan valtavasti jälkimateriaaleja, niin sitten mä aina tuonut sen sinne ryhmään, koska ne on ne ihmiset, jotka tuntee sen asian. Ne tietää, mistä mä puhun, kun mulle tulee joku näky tai oivallus, niin me heti sinne, että hei, nyt se jatkuu, nyt tulee taas. Ja se on niin kuin edelleenkin käynnissä, vaikka se oli marraskuun alussa. Eli mä näen hyvin just sen, että se on prosessi, joka alkaa, ja ei se matka pääty siihen, eikä me mitenkään edes suljeta sitä energeettistä tilaa siinä mielessä, koska me varmasti käynnistetään jotain hienoa, ja se on se paikka, missä sitten ne ihmiset, jotka on kokenut sen, koska niitähän on vaikea jakaa niiden kanssa, jotka ei ole kokenut sitä, että siinä tulee se vertaistuki.
Joo, mä itse silloin aluksi, kun tämä tuli puheeksi, tämä virtuaalimatka, niin mä olin vähän skeptinen siihen, että mitäs tämä nyt on, tuleeko siitä jotain ylimääräistä vaivaa, viekö se meidän fokusta siellä Egyptissä siihen, että meidän pitääkin jo ruveta hääsäämään kameroiden kanssa ja muuta, ja silleen mulla oli semmoista pientä skeptismiä siihen, mutta mä oon nyt matkan varrella niin kuin muuttanut kyllä ajatusta siitä ihan täysin, että se ei olekaan semmoinen ylimääräinen pala, joka on siellä, jossa meidän pitää hoitaa jotain ylimääräistä porukkaa siellä Suomessa, vaan ne ei ole ylimääräistä porukkaa, vaan me ollaan kaikki samaa porukkaa, ja että ne, jotka osallistuu Suomesta käsin tälle matkalle, että vaikka markkinoinnissa sanottiinkin, että koe Egyptin matka on kotisohvalta käsin, ja sillä tavalla siinä voisi olla se ajatus, voi tehdä niinkin, että vaan kotisohvalta löhöilee ja katselee, mitä ne siellä tekee, ja se on tietysti jokaisen oma valinta, mutta että siinä kaikki, jotka on mukana virtuaalimatkalla, myös nekin, jotka oli tässä vuodenvaihteen kurssilla, niin ne on luomassa ja kokemassa ja tekemässä tätä me yhdessä meidän kanssa, ja ihmisillä on vaan niin kuin erityyppiset roolit siellä. Että siellä mä tiedän, että siellä fyysisellä matkalla on mukana semmoisia ihmisiä, joilla on jo kaiken maailman tietoa ja kykyjä ja muuta. Ja yhtä lailla sitten voi olla virtuaalimatkalla semmoisia, jotka niin kuin ihan tietoisestikin niin lähettää, välittää meille jotain ja vastaanottaa jotain ja saattaa laittaa meille viestiä, että hei, mä näin semmoisen unen, että siellä on joku tosi merkittävä paikka siellä Sfinksin vasemmalla puolella. Et sillä tavallahan se vaan niin kuin laajentaa tätä. Ja kyseessähän on silloin siis niin kuin tosiaan kuukauden mittainen tämmöinen niin kuin kurssi, jossa on kuitenkin ihan toisenlainen meininki kuin tämmöisellä jollain peruskurssisysteemillä, koska sä oot niin kuin kytköksissä sinne aktiivisesti sinne tapahtumien polttopisteeseen, jossa voi tapahtua vaikka mitä ihmeitä. Ja Joo, mä en nyt halua tätä niin kuin tämmöisenä markkinointipuheena, vaan siis ihan niin kuin oikeasti niin niin. kuin, miten mä asiat ymmärrän. Joo, ja mä voisin tuohon antaa esimerkin, että ensimmäinen virtuaalimatka, minkä mä tein, ja mä sain siihen ihan täysin ohjauksen omilta oppaitani, ja se oli viime keväänä Balille, ja siellähän mä olin yksin siis sillä matkalla, mutta mulla oli tämmöinen virtuaaliryhmä, ja siellä tuli monta tilannetta, jossa aidosti tarvittiin sitä ryhmän tukea, että kerta kaikkiaan niin kuin siellä tehtiin tämmöistä leilinjatyötä ja yhdistettiin kosmisiin leilinjoihin isoja lohikäärmeleilinjoja, ja se oli Jeanette Crowlin, amerikkalaisen valotyöntekijän, Suomessakin hyvin tunnettu nainen ollut vuosikymmeniä, niin mä olin Jeanetten matkassa, meitä oli pieni ryhmä ja me tehtiin tosi tärkeää energeettistä työtä, mutta siellä tuli tilanteita, jolloin mä niin kuin hälytin tavallaan sen virtuaaliryhmän, että hei, että nyt tarvitaan, nyt lähettäkää valoa sinne, että koska siellä oli vaikeita energioita ja sitä hommaa ei olisi saatu tehtyä ilman niitä virtuaaliryhmän voimalaisia, koska ainahan se, että kun on semmoinen suurempi joukko, niin totta kai se energia on siihen tarpeen. Ja myöskin oli sitten semmoisia tilanteita, että mä muun muassa meinasin sairastua siellä ja sitten se virtuaaliryhmä niin kuin tsemppasi ja lähetti positiivista energiaa ja en mä sitten sairastunut. Että siellä oli muun muassa semmoisia tilanteita, että koin, että se virtuaaliryhmä hyvin kauniilla tavalla kannatteli minua. Toki olin siellä yksin, mutta niin siitä huolimatta ajattelen, että sillä on aivan keskeinen energeettinen rooli myös sillä niin kuin sillä virtuaaliryhmällä ja niillä ihmisillä, jotka siihen päättää tulla, koska se on varmasti osa heidän sielun sopimustansa, että he sitten päättää tulla mukaan. Joo, ja mä uskon, että se energia varmasti virtaa sekä virtuaaliryhmältä meille, että meiltä ja koko siltä ryhmältä virtuaaliryhmälle. Ja että siellä vaihdetaan kokemuksia kumpaankin suuntaan. Ja että tietenkin pääpainotus on sillä, että mikä on se meidän anti sieltä tänne virtuaaliryhmälle. Ja sitten mun tekisi mieli lisätä vielä tuohon, mitä veli sanoi aikaisemmin, että menemme ja olemme siellä. Ja tällainen ajatus siitä, että me ollaan kanssaluojia ja ihminen on huikea olento syntynyt unohduksen verhon kautta tänne maapallolle ihmiseksi, ihmisbiologiaan, unohtaen, mitkä kyvyt hänellä on.
Ja mä näkisin, että matkan aikana varmasti näitä kykyjä meissä herätellään, koska se Egypti on just se muistamisen paikka. Että olisiko niin, että valtava määrä, just se porras, josta sielun sopparit on saanut vahvasti alkunsa, jota ollaan käsitelty tähän asti, niin että siellä päästään niiden arkistoihin tutkimaan niitä. Mutta myös sen vuoksi, että ihminen on tosi, tosi tärkeä, että riittää, että me olemme sillä maaperällä, viemme valomme siihen. Ja meillähän on matka viimeisenä päivänä. Me menemme sinne Siinain vuorelle, jossa Mooses sai laintaulut. Katariinan luostari on siellä, mihin mennään tutustumaan paikkaan, jossa Mooses sai laintaulut, ja siellähän oli se palava pensas. Ja näin mä nyt ymmärtäisin, että palava pensas oli siellä, ja sieltä tuli hengen ääni, joka sanoi, että paikka, jolla seisot, on pyhä, riisu jalkineesi. Niin se ajatus käännettynä niin päin, että ihminen ei joutunut riisuutumaan kengistään jonkun korkeamman edessä, vaan koska ihminen on niin arvostettava ja kunnioitettava, että hän seisoo itse, hän itse tuo sen pyhyyden siihen paikkaan. Niin tämä ajatus tuli tuohon, mitä veli sanot. Ja mä oon itse asiassa kokenut tämän saman kokemuksen Mount Shastalla. Silloin olin ihan privaatti matkalla, päädyin yllättäen Mount Shastalle Kaliforniaan, ja siellä sitten mentiin. Niin kaikista vahvin muisto, joka sieltä, ja se viesti monen muun kanssa, mutta mikä tässäkin niin kuin tuli muisti taas, että Mount Shasta opetti mulle, että paikka, jossa seisot, on pyhä. Että voit olla täällä pyhän Shastarin vuoren rinteellä, tai voit olla omassa tutussa kotimetsässä tai pihassa. Niin siinä on se pyhä paikka, missä seisot, koska ihminen tuo sen pyhyyden siihen. Niin just tällä ajatuksella sit mekin olemme menossa. Et tietenkin energia vaihtuu, mutta meidän intentio toistaiseksi on se, että me menemme ja olemme, kuten me tässäkin olemme. Ja sitten mulla on hyvin vahva ohjeistus ja tullut näkyynä ja viestinä, että teitä odotetaan täällä Egyptissä. Kaikki on laitettu valmiiksi ja kaikki on hyvin sujuvaa ja upeaa sekä fyysiselle ryhmälle että sitten virtuaalimatkaryhmälle. Et jokaiselle on, jokaista odotetaan, jokaiselle on valmiina juuri se tieto, mitä kunkin tulee kokea ja mikä on kenellekin parhaaksi. Ja ehkä se onkin just tämä, että muistaa oman pyhyytensä ja oman voimansa. Ja sitähän Egyptin mysteerikoulussa opetettiin. Käsittääkseni siellä oli oikean ja vasemman silmän mysteerikoulut, jotka yhdistyy sitten yhdeksi. Niin, että siellä juurikin niin kuin sitä Atlantiksen perintöä opetettiin mysteerikoulussa siitä, että minkälaiset voimat ihmisellä, ihmistietoisuudella, ihmiskehossa, ihmisen tahdolla on. Ja näitä kaikkia, kun siellä sitten ammennamme, niin avot, mitähän onkaan tiedossa. Mä voisin katsoa täällä kommentteja välillä. Täällä on lähetetty tervehdyksiä sydämiä, mutta sitten on kysymys, johon sitten veli kyllä myöskin heti vastasi. Eli Jaana kysyi, että voiko virtuaalimatkalainen vaikuttaa energeettisesti matkan antiin Suomesta käsin, mutta sitten veli vastasikin ja mä taisin vastata vielä lisää. Eli mä luulen, että tohon kysymykseen tuli vastaus. Mitäs vielä sitten mä halusin tuohon vielä lisätä tuohon äskeiseen ajatukseen, että paikka on pyhä, että riisu jalkineesi, että se oli jännä, kun mä kuuntelin sitä, että kun me ollaan opittu siihen, että jossakin pyydetään riisumaan jalkineet, niin se on jonkinlaista nöyrtymistä. Mutta sehän voikin olla päinvastoin, että se on kunnioitusta, eli molemmin puolista kunnioitusta, koska kun me riisutaan jalkineet, niin silloinhan me ollaan yhteydessä, paljon niin kuin intiimimmässä yhteydessä siihen paikkaan. Että tämmöisissä uskonnoissa ja kulttuureissa, joissa temppeleissä riisutaan jalkineet, niin siinä on varmasti osittain se, että silloin sä oot niin kuin paremmin yhteydessä siihen paikan energiaan, koska kun meillä on kumimuovipohjaiset jalkineet, niin se eristää meidät niin kuin siitä
maan energiasta jossain määrin, ei tietysti kokonaan, mutta jossain määrin kuitenkin. Mulla olisi tähän loppuun sellainen, tämä saattaa tulla veli nyt sullekin yllärinä, tai en mä tiedä, mitä sulle intuitiivisesti tulee tai amma. Meillähän on ollut tosi tarkka käsikirjoitus tähän, niin ehkä mä nyt, no ei oikeasti ollut käsikirjoitusta, mutta mulle tuli tällainen, mulla on ollut tosi vahva visio, ja sä mainitsit veli nyt sen Sfinksin tassun jonkun, niin mulla on ollut semmoinen, että mitä on, siis mä oon tiennyt tämän niin kuin vuosikausia, varmaan toistakymmentä vuotta, että Sphinxin tassujen alla on jotain. Ja se on jotain, onko siellä Amentin salit, minne sieltä on pääsy tai mitä siellä on. Ja mä koen, että se on tosi tärkeä paikka niin kuin meille fyysiselle ryhmälle, että myös virtuaalimatkalaisille. Ja onko siellä meidän joku, mistä sieltähän me aloitetaan kisan pyramideilta, Kairosta tämä meidän turnee, niin siellä me heti ensimmäisenä, mutta mitä siellä Sphinxin tassujen alla on? Joo, ja se, miten tämmöisiä asioita, siis joku voisi ajatella, no miten me mukaan voidaan sitä selvittää, kun sehän on siellä meillä on mitään kaivinkoneita siellä mukana. Mä voisin heittää niin, vähän niin kuin semmoista esimerkkejä siitä, että mitä voi tapahtua, mitä mulla itselle on tapahtunut niin kuin sillä edellisellä Egyptin matkalla, kun me oltiin Karnakin temppelissä, mikä on ihan mieletön paikka. Niin, pistetään se kiinni, niin tota, siellä tuli semmoinen kohta, jossa mulla tuli semmoinen, hei tässä on jotain, siis siinä oli vaan niinku seinä, siinä oli vaan seinä, ja sitten mulla tuli semmoinen hirmu voimakas semmoinen niinku raskas olo siinä, ja sitten mä sanoin, hei nyt tässä tuntuu jotain, ja sitten me pysähdyttiin koko ryhmällä siihen, ja muut rupes tuntee sitä kanssa, ja siinä oli vaan niinku seinä, mutta sitten se oli semmoinen niinku muuri. Mutta sitten huomattiin, että tota, se on niin kuin muurattu, siinä on ollut aukko, oviaukko, mutta se on muurattu umpeen. Ja sitten tota, mua neuvoi semmoinen joku ihminen, tota, joka oli siinä niin kuin vireessä siinä, niin hei tota, pistä molemmat kädet siihen ja pistä silmät kiinni. Niin sitten mä niin kuin pääsin tavallaan sen läpi ja näin sinne sisäpuolelle, mitä siellä on ollut ja mitä siellä on tapahtunut. Ja se oli jotain aivan niin kuin voi kuvitella, että siellä on tapahtunut aika karmeita asioita myöskin niissä temppeleissä. Ihmisuhraamista ja telotuksia ja tämmöisiä, niin kuin tässä tapauksessa oli kyse. Ja mulla ei sillä hetkellä ole mitään niin kuin hajua, että mihin tämä liittyy, mutta se sitten myöhemmin rupesi niin kuin selviämään, että se oli niin kuin ehkä ensimmäinen komponentti sitten, joka mut yhdisti tähän Ramses kolmosen tarinaan, ja siinä paikassa oli sitten telotettu, mestattu niitä ihmisiä, jotka osallistuivat siihen salamurha-operaatioon, josta mulla ei ollut mitään tietoa eikä kellään, että se niin kuin sitä kautta lähti sieltä purkaantumaan. Et jos ajatellaan sitä, että siellä meillä on joku tietty semmoinen johdatus, että me jollakin tavalla linkitytään siihen, mitä siellä Sphinxin alla on, ja sitähän on tutkittu kaikuluotaussysteemillä, että siellä on jotain onttoa tilaa. Et se ei ole pelkästään niin kuin vaan semmoista mutujuttua tai jotain myyttejä. Että silloin me voidaan porukalla ja virtuaaliporukka mukana yhdessä niin kuin virittyä siihen ja mennä silleen tavallaan niin kuin sisäisellä matkalla ja nähdä, mitä siellä on, ja ennen kaikkea kokea, mitä siellä on. Ja tämmöiset kokemukset, ne voi olla sitten todella, se ei ole vaan sitä, että sulla on joku semmoinen niin kuin ideatasolla joku juttu, vaan se sulla energiat virtaa sun kehon läpi, ja sä saatat ruveta itkemään, ja että ne on niin kuin huikeita juttuja. Ja sitten se vielä, mikä tuossa nyt sen verran niin kuin pitää vielä mainita, että toi kolmeosainen Zoom-kurssi, minkä vedin tuossa vuodenvaihteessa, eli alko joulukuun puolella ja sitten loppu tuossa viime viikolla, niin se on edelleen niin kuin myöskin tallenteina saatavilla, ja tota, se on jokaiselle, joka lähtee virtuaalimatkalle, niin edelleen niin kuin saa siitä sitten puolet siitä hinnasta hyvityksenä siinä virtuaalimatkan hinnasta, jos joku on siitä vielä kiinnostunut, joka ei ollut siinä mukana, niin siitä voi sitten multa kysyä lisää. Niin se löytyy varmaan, veli, sun nettisivuilta se tieto ja sun yhteystiedot.
sitten Joo, kanssa. mä laitan sinne vielä, että sieltä siellä jo nyt vielä sitä en ole laittanut vielä sitten, että no oikeastaan siellä on se tarvittava tieto, että sitä kautta voi ilmoittautua, mutta Joo. pitää vielä päivittää sitä, että se on edelleen niin kuin auki, että se voi olla joillakin on ajatus, että se on nyt ohi, kun ne on kaikki menty, mutta se on edelleen siellä ja sille on oma Facebook-ryhmä nyt perustettu, jossa sitten myöskin voi nämä, jotka osallistuu, että sinne ei pelkästään näe niitä tallenteita, vaan ne voi sitten kommentoida ja kysellä sitten vähintäänkin sen ryhmän kautta. Niin, meidän Egyptin matka on poikinut tällaisen Veli Marttinin kolmiosaisen Zoom-kurssin, josta siis tallenteet on sulta saatavissa ja sille oma kasvuryhmä Facebookissa. Sitten meillä on poikinut fyysinen matka ja sitten meillä on poikinut, tähän leviää kuin pulla taikina, sitten meillä on vielä tämä virtuaalimatka. Et ajatelkaa, kolme erilaista matkaa nyt tässä tehty, me kolme. Ja sitten kun me ollaan tätä tehty, niin meillä on ollut ihan käsittämättömiä numerosynkronismia, että velin tallenne on 2222 ja 22 diaa, ja miten se meni, erilaisia numerosarjoja, tai me vaihdetaan viestejä, niin se on just 555 tai jotain, että niin kuin valtava ohjaus, ja ne merkit on jo nyt näkyvillä, että mikä meitä sitten odottaa. Ja sitten mä näen vahvasti, että se ryhmä, joka on fyysisesti Egyptissä, on kuin ankkurit, jotka on koko aika yhteydessä virtuaalimatkalaisiin. Eli energeettisesti saattaa olla, että jopa kokee fyysisiä, psyykkisiäkin ihan samoja energioita, mitä me, mutta ennen kaikkea henkilökohtaisesti. Ja kun me ollaan siellä paikan päällä noinkin isolla porukalla ja todella valoporukalla niin kuin ankkuroimassa energiaa, niin se energia varmasti liikkuu niin kuin vahvasti sekä virtuaalimatkalaisille että sille matkaryhmälle ja ees taas siinä, että se yhteys on ilmeisen vahva. Mutta kyllä. tämähän on hyvä tällainen tehtävä jokaiselle nyt niin kuin kokeilla omaa intuitiota ja mennä intuitiivisesti jo niin kuin esikotitehtävä, että lähde virtuaalimatkalle ja vaikka et lähtisikään, niin voit silti alkaa vähän zoomailla, että mitä Sphinxin tassujen alla on ja minkälaista opastusta saat sieltä, että mikä alkaa kutsua. Kyllä. Et me voitaisiin loppuun vielä kerrata se, että linkkejä nyt sinne minun kotisivuilla on siis ohjeet ja linkit, maksuohjeet ja liittymisohjeet ja tieto tästä. Ja linkkejä sinne kotisivuille on nyt Päivin sivuilla ja postauksissa ja Veli Martin jakaa sitä myös, mutta että ammaventila.com ja kautta fi, jos suoraan haluaa mennä suomenkieliselle sivuille, niin siitä heti kansilehdeltäkin ensimmäisenä on sitten linkki sinne Egyptin virtuaalimatkaan, niin sieltä se löytyy. Mutta jaamme sitä linkkiä myöskin sitten aktiivisesti, että löytyy myöskin tämän videon kaikista postauksista, että Facebookin kommenteista, ja sitten kun tallenne menee myös YouTubeen, niin siellä siihen kuvaukseen laitan linkin sinne, mistä pääsee sitten sitä tutkimaan, sitä mukaantuloa. Varmaan se löytyy, kun googlaa, että virtuaalimatka Egyptiin. Niin no varmasti sekin varmasti, löytyy. Niin kyllä, kyllä. Ei taida olla Haluatteko vielä... montaa osumaa sille muuta. Haluatteko sanoa loppulausetta jompikumpi? Haluatko veli aloittaa? No mitä tässä nyt ei, aloita sinä. Mulla ei nyt tule tähän mitään semmoista lennokasta just nyt. Ei mullekaan tullut loppulause, mutta mä just muistin, miten me ollaan Skotlannissa, kun sielläkin me oltiin yhdessä vetää ryhmämatkaa. Ja Skotlannissa mikä matka? Loch Ness-järvellä vahvassa ohjauksessa porhallettiin sinne järven rantaan tiettyyn paikkaan. Koko päivä odotettiin Loch Nessiä, sitä mukamas hirviötä. Ja tuli kaksi mustavalkoista hevosta ja kaksi mustavalkoista koiraa ja oliko se yksi joutsen. Mutta siis kaikenlaisia eläimiä tuli pareittaa ja ne oli usein mustavalkoisia, sen mä muistan. Niin kun, mutta Aina ei tuli... oli silleen, että oli musta ja valkoinen. Joo, mutta Nessie itse ei tullut, mutta sähän oot aistinut
siellä aikaisemmin ollessasi myös Nessien energiankin Loch Nessilla. Tai siis oli se tällä matkallakin vahvasti mukana. Edellisellä matkalla mä sit, mulla oli ihan semmoinen selkeä Joo. kontakti ja sain jopa valokuvan. Ja silloin se, mikä mulle sieltä aukesi monen muun asian äärellä, niin että et se Loch Ness pitkä vuono on itse asiassa ikään kuin taajuuksien välinen portaali. Että et jotenkin mä ymmärsin, että Loch Ness-energia, se mukamas hirviö, se on itse asiassa toisen dimension olento, joka pääsee välillä tulemaan siitä portaalista. Mutta ne energiat oli kyllä huikeat. Tällaisia kokemuksia myös meillä on. Ja ollaan me Maltallekin vedetty yhdessä, hei matkaveli. Maltan Atlantiksen temppeleihin. Joo, ja tuosta voisikin sitten käyttää niin kuin aasin siltana tai aasin silmänä niin kuin yhteyttä justiinsa Brittein saarista sitten Egyptiin ja Atlantikseen, että kun yleensä mielletään, että se Atlantiksen energia on vahvempi siellä niin kuin lännessä päin, siis niin kuin Englannista, Irlannista länteen, niin Brittein saarita Irlanti on niin kuin lähimpänä tavallaan siinä mielessä. Ja sitten se pohjoinen Skotlanti, niin sehän on ollut se Pohjois-Skotlanti niin kuin erillinen saari, joka on sitten, kun nämä on liikkunut nämä mannerlaatat, niin se on osunut siihen isompaan saareen, ja sitten ne on hankaa toisiaan, ja ne edelleen niin kuin siirtyy, ja sen takia siinä on tullut semmoinen suoraviivainen, semmoinen repeämä, jossa se ne järvien jono, joka on ihan viivasuora, niin sijaitsee, että se voi olla, että se niin kuin liittyy sillä tavalla siihen. Tämä tulee nyt ihan niin kuin tässä sitten, että se tuho, mitä siellä on tapahtunut, niin se on omalta osaltaan sitten vaikuttanut myöskin sen, ja varmasti onkin niin kuin niiden Brittein saarten liikkumiseen ja muotoihin, ja jollakin tavalla ehkä sitten se pohjoisosa siitä Skotlannista, niin se on niin kuin ollut selkeämmin sitä osaa sitä Atlantiksen keskussaaristoa. Ja siitä todisteena on sitten, että siellä on se Skotlannin suurin keskittymä näitä megaliittisia rakennelmia. Ja sillä matkalla, Skotlannin matkalla myöskin tuli, en nyt rupea siitä enää kertoa mitä hirveämpiä juttuja, mutta tuli kuitenkin niin kuin yhteyksiä myöskin Egyptiin, ja mä näin silloinkin etukäteen semmoista unta, että siellä on niin kuin maan alla joku semmoinen juttu, mikä yhdistää Egyptiin, ja mehän Päivi ehkä muistaa, kun me sinne lähdettiin niin kuin tunkeutumaan niin kuin sisäisellä matkalla sinne maanalaisiin kammioihin, ja mulla oli selvästi semmoinen olo, että tämä jotenkin liittyy Egyptiin, kaikki liittyy kaikkeen, ja Loch Nessin tarina ja Loch Nessin hirviön tarina, niin siitähän mä oon pitänyt esitelmiä ja kirjoittanut, ja siitä, joka on siitä kiinnostunut, niin sitten löytyy mun tarinoita siitä muun muassa tuolla RTVn haastattelussa. Sä oot kyllä tämmöisiä. Äärimmäisen monilahjakas ihminen, veli, ja niin kuin tosi luova kanava. Ja kyllä niin kuin tämmöinen tähtiyhteydet ja tähtiläisyys ja se semmoinen, niin siis musta on aina yhtä ihana kuunnella sua, kun sit sieltä rupeaa tulemaan se muisti. Ja sitten kun yksi muistaa, niin muut herää muistamaan myös. Eikö vaan, Amma? Että tulee se Kyllä, kyllä. Niin, ja se voi tulee olla, tämmöisiä koodisanoja. Se voi olla välillä, se voi lähteä liikkeelle vähän semmoisesta lapsenomaisesti, vähän räiskitään, niin kuin pienet lapset, kun ne innostuu jostain, että siinä voi tulla vaikka kuinka semmoisia huteja, mutta sitten kun yhdessä niin kuin linjaudutaan siihen, niin ne hudit rupeaa niin kuin menemään siihen samaan suuntaan, että se siitä leikkisestä sinne tänne roiskimisesta niin sitten lähtee kasvamaan ja syntymäänkin sitten se yhteinen, jossa se niin kuin ikään kuin vakautuu se myöskin se näkökyky ja se linjaus niihin. Että tämähän on monesti just parhaimmillaan sellaista luovaa leikkimistä, ja niin se pitää ollakin. Yhdessä kanavoimista. Niin voitte vaan kuvitella, ihmiset, virtuaalimatkalaiset, mitä teillä on tiedossa. Joo, ja jos tämä sai mielen kutkuttamaan ja sydämen läpättämään, niin sitten äkkiä ilmoittautumaan mukaan, että me tosiaan tehdään tällä viikolla jo se Facebook-ryhmä tuohon viikonloppuun mennessä varmasti niin, että ensimmäiset pääsee sitten sinne
sinne virittäytymään, että tulkaa mukaan. Mutta ei siihenkään ei ole enää pitkä aika, kun me varsinaisesti aloitetaan. Että sehän on jo tosi pian 1,5 viikkoa. Että kipin kapin mukaan kaikki. Tulkaa mukaan. Eli 21.1. mennessä. Kyllä kai siihen sitten voi ilmoittaa. Voi tulla sen jälkeenkin, ei se ole ehdoton, mutta että ajattelen, että jos itse lähtisin mukaan, niin haluaisin olla siinä alusta asti, mutta tallenteet tulee kaikesta. Että se piti, sitä ei ehkä mainittu, että mitä ikinä Zoomeja ja muita siellä on, niin totta kai sitten kaikista on tallenne ja voi omalla ajalla ja silloin kun sopii, niin niitä katsoa ja tietenkin sitten aineisto on pysyvästi käytössä itsellä. Että ne jää itsellä. Ei häviä mihinkään. Mutta mä luulen, että me kiitellään kaikkia kuulijoita. Toki katsotaan vielä se, että me ollaan huonosti, mäkin olen tässä vaan innostunut suuvahdossa puhumaan, mutta katsotaanpas, onhan täällä nimittäin meillä jotakin. Kellonajassa nyt on toi 2.21, eli tavallaan siinä on se kurssin päättymisen päivämäärä. Totta, ihan mahtavaa. Täällä Tarja sanoi, että kiitos paljon hyvästä ja mielenkiintoista keskustelusta. Itse en nyt päässyt mukaan, mutta onneksi on virtuaalimatka. Pusuja sinne, Tarja. Tarja, tervetuloa virtuaalimatkalle, koska tosiaan tietään, että olisit mielellään lähtenyt tänne mukaan, mutta et nyt sitten tällä kertaa päässyt. Mutta kaikki ajattelemme, että kaikki menee siinä mielessä juuri oikein, että sitten tärkeää työtä teet sieltä niin kotisohvalta, niin kuin meidän mainoksessa luki. Eli kiitoksia, että olitte mukana. Kiitos Veli ja Päivi. Ja toivottavasti nähdään mahdollisimman monen kanssa siellä sitten virtuaalimatkan aloituksessa tai muussa yhteydessä. Moikka! No niin, kiitos. Kiitoksia.